tähän. Okei. Niin. What up? Mä oon Toni C. Mitä mä teen? Mä teen tatskoi, niinku Pepe. Ja syö kebuu. Onneksi enää mun naama. Mun menee ruokahalu kun jännittää niin paljon. Mikä? Sun lempinimi? Toni C. Nimiä. Mun nimi on Toni. C tulee siitä, mun sukunimi alkaa C ja niin se tulee siitä. Tänään on kyllä vähän tiukkaa aikataulua. Mulla on tuossa Josephine Aleksi. Eikä me tänään nyt ollut mitään tekemässä. Kai Tonilla on alkanut tänään tekee. Se oli silleen ihan hetki. Ei sä, kato. Yhtäkkiä muakin. Joo, mutta tommonen easy kuva se saa kyllä nopea tehtyä. Eihän toi joku Nee. No ei, mulle tää on 5 minuutin juttu. Tonille semmonen valmisteluihin menee 30 minuuttia, kuvan tekemiseen menee joku ehkä max 15 minuuttia. Joo, mulla on taipumus olla aika nopea nois. En kommentoi, liian vaikea mulle vaan. Okei. Mikä on sun kulkuväline? Mun kulkuväline? Mun jalat. AJ1. Pilviin se on sitä jälkeen. Sellaisia, että jossain aikaa joutuu sinne vähän tietysti, että ole vähän haakistunut. Joo. Niin se onnistuu. Nää oikeesti YouTubeen. Pelkkää kemuriisillä siinä.